Rushin kuktaan tää. Morjesta vaan kaikki. Jälleen kerran uuden seikkailun parissa. Me ollaan tällä hetkellä justiinsa Tallinnan ulkolaitamilla. Tällä kertaa me silmiin osu tuolta kartalta semmonen vanha joku vankila. Noin 4-50 kilometrin päässä Tallinnasta ja vittu ne laudat vaan pomppii tuolla! Mä toivon, ne oli jotenkin kiinni, mutta se yksi lauta vaan pompahti siellä silleen niinku ihan kunnolla, silleen ihan niinku se ei olisi missään kiinni siellä. No vaan näytti silleen, ne on niinku viskastu sinne sisään, että kyllä ne pysyy siellä silleen, että kun mä katsoin tossa niinku alkuviikosta, niin täällä Virossa piti olla joku, kirjaimellisesti luvattiin jotain 15-16 astetta lämmintä. 3,5 astetta. Niin, nyt on 3,5 astetta tällä hetkellä. Tossa ilta 5 aikaan pitäisi olla käydä huipuissa, että 5-6 asteen lämpöennätykset pitäisi paukkua rikki. Ja koko ilta pitäisi olla aika lailla tuommoista aurinkoista ja yöllä mennään jo melkein pakkasen puolelle sitten seuraavana yönä. Että kyllä täytyy sanoa, että on taas nyt kyllä vähän niin kuin kurjaoloiset kelit. Että silloin kun katsottiin tuossa justiinsa, niin siis mä vannon, että mä joskus tuossa katsoin maanantai tai jotain sitä luokkaa, niin näytti, että joo 16 astetta tai sitä jotain luokkaa pitäisi olla täällä. Hyvä, ettei siis oikeesti tänne olisi pitänyt ottaa karvahattu ja talvitakki mukaan, mutta eilen illalla kun oltiin tuolla ulkona, niin oikeesti kädet oli ihan kohmeessa ja näin poispäin. Täällä on happy hour, katsos. Täällä saisi jotain varmaan ryypätä ja pämpätä. Täältä saisi keittoakin. Mitä täällä on keittona? Ai täällä on borssia ja seliä. Niin, se voi olla aika syrjäinen ja janottava paikka, mihin me mennään. Veikkaan, meillä on kuitenkin 40 minuuttia aikaa ja matkaa, niin mä voin maksaa. Kunnon Mr. Beast, kun ostin vaan sun ostokset. Ota mitä haluat, mä maksan. Mulla taisi jäädä vahingossa toi luottokortti tonne tohon auton taskuun tai johonkin, niin nyt kävi tälleen näin. Joo, täällä on ihan nättiä. Nyt vähän aurinko pilkottaa, kun säähavainto on tullut tuolta noin, että aurinko pilkottaa. Martin kävi tekemässä sadetanssin tuolta talon takana. Ja nyt on vielä myöhän päälle, niin ei tarvi. No me jatketaan matkaa kohti, mä en tiedä sen paikan nimeä vielä, mutta me jatketaan kohti mystistä vankilaa. Nyt me aletaan pikkuhiljaa olla täällä mestoilla, semmonen 3,5 kilsaa huudeille. Ja maisemat on mallia aika lailla tämmönen, ollaan selvästikin nyt niinku ihan maaseudulla niin sanotusti. Ja Martti just tossa tuskaili sitä, että kaikki jää täällä rajoitusten mukaan. Mun mielestä se on ihan hyvä asia, että kaikki jää rajoitusten mukaan. Martti nyt haluaisi täällä... Tasan tarkka rajoitusten mukaan ei välttämättä ole. Tasan tarkka? Niin. Tuossa oli just poliisit oli tutkaamassa ja Marttina ja mitä sä ajoit siis? Se oli 30. 30, pikkasen 40. Joo, vittu sillä, pakataan, että mikä vittu sinko sillä poliisilla naisella oli kädessä, kun vittu tähtäis me, mä ajattelin sillä tutkavaa. No niin, nyt me saavuttiin rummu. Aina vähän niheä keissi, kun joutuu alkaa maksamaan jostain tommosesta. Varsinkin, jos on joku luonnon nähtävyys, tommonen niinku ulkoilualue tai joku tommonen, niin se on aina vittu niheä, että alkaa maksamaan rahaa mistään. Vittu, vielä 5 euroa vai mitä se oli? 10 euroa tosta, että saa kävellä. Otat sä... Se näytti jotenkin niin janoselta vittu. Ihan kuin ei olisi ollut viikon Saharassa. Katu nyt täällä aavikko meidän ympärillä. Miten mä... pärjäsin monta päivää, jos ne juttu heti ja nopeasti, että se ehtii niinku lasketa. Tosissaan vielä ei osata sanoa, että oikein mihin me tultiin. Täällä pitäisi olla semmonen tosi... Moni teistä on saattanut jossain nähdä jossain TV:stä tai jossain kuvia tästä paikasta. Täällä pitäisi olla semmonen niinku uponnut rakennus tuon louhoksen keskellä, mihin on niinku täyttynyt vedellä. Että tähän on tullut semmonen niinku keinojärvi sitten ja todella uskomattoman sinistä vettä pitäisi olla täällä ja näin poispäin. Ja mä en tiedä, onko tää joku uimarantatyyli kesäisin vai. Ai vitsi, no jos muuten magee, tiedätkö, kun olisi joku, tiedätkö, enskapyörä, niin käy. Niinku kännissä, niin jos koko viro. Hyi vittu, nois kasvaa jotain mätää, vittu. Näitä ei kyllä putsattu. Näyttääks nää silleen, näitä on putsattu vähän aikaa. Tuolla on joku banaanin kuori vittuja.
Siis, no mitäs vittua? Siis onks tää portti kiinni? Täällä ei kyllä ketään vahtima. Tää on tollahan vitun rautalangalla. Siis sehän oli auki. Siis toi porttihan oli auki ja me vaan tultiin sit sisään. Siis sä voit tehdä mitä vaan niin kauan kun sulla on itsevarmuutta siihen asiaan, mutta jos sä alat epäile itse syylliseksi, niin sit sä oot varmaan syyllinen johonkin. Se jää tänne vankilaan ikuisesti. Tää muuri on niinku tältä puolelta matalampi. Tää vankilakin on ihan valtava iso. Hirveesti ei tuosta rummun vankilasta tullut otettua selvää ennakkoa, muuta kuin se, että kaivostoiminta oli alkanut 30-luvulla. Aika pitkälti heti sen jälkeen tuo vankilatoiminta oli aloittanut tuossa vieressä. Ja tosissaan noita vankeja hyödynnettiin aika aktiiviseen tahtiin tuossa kaivostoiminnassa. Ihan tuonne 90-luvun alkupuolelle saakka. Vankilatoiminta tuossa rummussa lopetettiin noin 2000-luvun alussa. Nykyään tämä paikka toimii museona, johon pääsee periaatteessa järjestetyillä kierroksilla, mutta me nyt järjestettiin itsellemme oma kierros. Täältä on kaikki kuparit viety. Tai no ei ihan kaikkea, tuolla vielä jotain sähköä tällä. Tuolla on joku ukko töissä. Niin, kaivinkoneita noit huolta. Kävellään tuota tietä ihan muina miehinä. Joo, katsotaan mitä täällä näkyy, kunnes meidät heitetään pois täältä. Niin, kunnes kohtalo meitä erottaa. Mutta hei, hyvällä on, että me päästään tuolta etupuolelta pois, niin sitten me ei tarvi kävellä autolla ehkä niin pitkään matka. No täällä on kyllä tätä piikkilankaakin ihan. Ei oo kyllä oikeesti korkea aita, kun miettii. Tuossa on tommonen matala piikkilanka-aita ja tommonen hyppyaita. Tostahan nyt juoksee yli. Haattelen, että mallikorissa. Joo. Metriä tossa tiellä. Keskeltiin, että nyt se kävelee liikkuu oikealle päin 50. Metri, 75 metriä. Ah, se on kettu! Kettu, ja kato, nyt se menee suoraan. Katsotaan, mitä täällä on. Kuka täällä on? Kato. No en mä tiedä, hinta on 5 euroa nyt se, että me päästiin kävelemään tänne silleen niinku tämmöiselle kiertueelle. Tää oli mun mielestä ihan hyvä. Tuon perustus täällä on vammaisetarkoisia rakennuksiin ja hirveesti. Ne on kyllä aika ruosteis noin palkit tos. Kiinnostaisi tietää, mihin näitä rakennuksia on käytetty. Nää on varmaan niitä vankilan työpaja-alueita. Täällä on varmaan joku suihku tai joku, en mä tiedä kun... Tässä siellä leikit, että yläkerä. Niin kuin... varmaan tuon yläkerähuoneesta. Niin, mä en kehtäisi lähteä tuonne, että aika haprassa. Sama kuin siellä... Muistatko siellä toivo siellä hylätys Aave-kaupungissa siellä Irbenessä? Missä Tumppi heilutti sitä vitun seinää, mikä oli, mistä oli se nyt sortunut nyt kerrostalo. Näissä on sama juttu, että niin kauan kun sä et niin kuin periaatteessa mene tänne vaikuttaa tuohon silleen, mitä rasittaa sitä rakennetta, niin ei tuossa ole vaaraa niin kuin sortumiselle. Jos aika helvetin huono on, niin jos sille hetki, kun saat taloon, niin niin jos Tumppi olisi täällä, niin se olisi varmaan tuolla vittu kiipeilemässä tuolla katolla vittu. Nää on ollut varmaan 20 vuotta niin tällaisena, varmaan enemmänkin kuin 40. Siis nää on rakennettu jo varmaan joskus tosi kauan sitten, että varmaan niinku neuvostoaikojen alkuvaiheessa. Hylättyinä on varmaan. Hylättyinä mä veikkaan, näiden ylläpito on loppunut joku 30-40 vuotta sitten. Joo, niin kuin vuosikymmenen. Niin. Täällä huono on niin, että olisi meidän aika lähteä. Joo, en mä missään nimessä suosittaisi. Tästäkin on kato. Peltikatto. No peltikatto on tästä varmaan varastettu johonkin muuhun käyttöön, mä veikkaisin. Mutta siis tässä on ollut varmaan kuin autotalli tai tämmönen näin. Joo, että näitä on rakennuksena se ovikin kaikkea. Mutta se on ihan legitin näköinen, että se pystyy jotain keittiökomeroa, että vähän jotain makkaria tai ruokakomeroa. Jep. Mä veikkaan, että me ollaan nyt periaatteessa, musta tuntuu, että me ollaan tämän vankilan niin kuin ulkoalueella. Eli tässä on varmaan, mä veikkaan, semmoiset vangit, mitkä on tehnyt töitä tai saanut tehdä työskennellä tai jotain tälleen. Niin, mutta on jäänyt. Mä veikkaan, että jotkut, ketkä on saanut työskennellä täällä, niin ne on päässyt työskentelemään, mutta tässä ulkokehä, tää on ollut niitä vankilan niinku ylläpitoaluetta ja tälleen. Nää ei näytä sellaisilta, että nää on ollut enemmän kuin huollon tai kuin semmoisen niinku vankikarkuri lähtenyt siitä karkuun. No, mutta tää on hyvä, kun ei tarvi miettiä mistään, että maaperä olisi mitenkään pilaantunutta tai täällä olisi jotain maamiinoja tai pommeja. Tää on vaan puhtaasti vankila.
tää tuolla puutavana, että minä rakentaa täällä. Joo, musta tuntuu, että... Tässä on tullut jotain. Ehkä tonne lähtee. Musta tuntuu, että alue loppuu vähän nyt tähän. Joo, musta tuntuu kans. Mä olisin halunnut käydä tämmöisessä vartiotornissa kattoon. Täällä nyt ei hirveästi oo mitään kyllä kieltämättä. Täältä on paljon varmaan purettukin näitä huonokuntoisempia rakennuksia, mut tuolla kun noissa rakennuksissa on olemassa niitä vanhoja putkaselleja, missä on niinku jengiä sit oikeasti pidetty. Et nää on enemmän tämmösiä selkeästi tämmösiä ulkopiharakennuksia, missä on sitten... Missä on justiinsa sitten kaiken näköisiä tämmösiä talkooaskareita ja muuta jengi tehnyt ja sitten... Tässä on justiinsa näitä vartiointitorneja. Me ollaan niinku käytännössä vankilan niinku ulkoreunalla. Tuolla on niinku... Tuolla sitten erikseen toi paljon sisempi osio, missä sitten niinku porukkaa on ollut. Täältä on sortunut jonkun verran katosta alas. Täälläkin on vähän jo sortunut kattoa. Mitä toi kattomateriaali on? Toi on niinku jotain peltiä. Sinne. Mä en tiedä, onko täällä hirveesti mitään vielä muuta, kun tää on tämmöstä alueesta. Mä mielestä piikkilanka. Oh no! Nää on vielä aika teräviä. Me alettiin katselemaan tässä ruokapaikkoja, niin mä löysin tämmösen joku Tammetare-bistron. Tää on tämmönen kunnon niinku mummon ruokala. Täältä saa niinku ihan tämmöstä niinku perinnön ruokaa. En mä tiedä, miten tää välittyy kameralle, mut tää näyttää ihan tämmöstä niinku perinnön ruoalta, mitä nyt paikalliset ihmiset varmaankin syö. Niin tää näyttää kyllä oikeesti joltain 5 tähden Michelin ravintolat. Käytiin tossa just tossa hienon ruokapaikan eessä, kävi ilmi, että se mesta oli, meni niinku just vittu, ne laittoi se oven kiinni, kun me tultiin ja Martin luki siitä ovesta, niin siellä luki, että joku poikkeuksellisesti tänään menemme juuri nyt kiinni 3:00, ja mä olin silleen, että niinku vittu just nyt. Joten mä ajattelin tohon lähimpään seuraavaan kaupunkiin tai kylään, mikä se nyt on, miksikä sitä haluaa nyt määritelläkään, paikallisen asutuskeskukseen, ja siellä pitäisi olla vähän enemmän noita ruokapaikkoja, mitä voitais vähän metskailla, niin lähdetään kattoo, löytyisikö sieltä jotain meidänkin suuhun pantavaa. Please, please. Tää on 6 asti auki. Täällähän on poppoa. Ehkä tää nyt joku Hesburgerin voitto. Se on schnitzels. Yksi. Maksan 10 € suurin piirtein aika pyöreästi niin oluesta ja sitten tästä ruuasta. Ruoka tuli tän näköisenä. Sanoisin, että aika hyvä. Mitäs sä otit? Se mitä sä suosittelit. Se kanapilää. Juustolla. Ananaksella ja juustolla. Se on tämmönen perus. Siis ihan kuin mummon tekemä. Annos. Siis ihan täysin. Ei mitään virheitä. Ai että ku oli hyvä ruoka. Se oli mummo tekemään ruokaa, se oli tosi hyvä. Symppis mummo, en ymmärtänyt mitä se sanoi, mutta oli tosi hyvä ruokaa. Ruoma ymmärrä. Me lähdetään kohti Tallinnaa takaisin. Ei muuta kuin ihmetellään siellä. No niin, meillä on täällä, me käytiin tossa aiemmin kaupassa. Me törmättiin, tää ei ole mikään uusi juttu mulle eikä varmaan Toivollekaan, mutta siis täällä myydään tämmöisissä niinku jogurttipurkeissa tai tämmöisissä näppärän kokoisissa annospurkeissa, niin viinaa. Ja tää on varmaan monelle muullekin tämmönen tuttu konsepti. Yritän näyttää tuossa valossa teille vähän paremmin. Elikkä siis, tää on taluviini. Ja täällä on nää, toivon tämmöset ihme makkaratikkupätket täällä pitkin pöytiä, mutta me ajateltiin, mä ostin tän ja sanoin Toivolle, että tehdään tämmönen testimaistelun video tästä, niin tää on muistaakseni 70 € taisi olla tää purkki. Tässä on desi viinaa. Mutta ihan pieni hörpy tästä oikeesti, ei mitään hyvin. Miltä se maistuu? Tää on tosi hyvää, Farku, tää on tosi hyvää. Mut ei oo niin paha, kun se niinku, miltä se tuoksuu silleen. Tai se hyvää silleen niinku tietenkään. Oikein, mut me tiedetään, että tää on ainakin hyvää. Reippaat
Ну что, Дик, платишь 2 евро за это? Это не даже 2 евро не хочу положить цену. У меня 50 центов, 50 центов. И потом на улицу положу. Угу. За окно. Ну? У меня тоже вот такое есть. Я буду этим миксироваться. Тогда это не будет не ужасный, но не так ужасный. Это хороший коктейл? Хороший коктейл, да. Давай пьем. Завтра ничего не помним. Hyvin vittu! Ihan oikeesti mun mielestä on tosta pyytti. Ei se sun koktaili, mutta toi viina maistuu tuot ihan täysin läpi. Oranttavan väriksi sinne pikkusen. Mä en tiedä, pahesko toi lonkero. Kyllä se paheti sitä. Toi lonkero taas pahet. Toi lonkero, hyvin vittu. Tuo oli ihan kauhea. Mä en tiedä, miksi mä oon tehnyt jotain näin kauheeta niin oikeesti. Tää olisi pitänyt niin kuin jättää tekemättä tää. Tää on niinku, en mä tiedä edes miksi mä... Joku on varmasti keksinyt tää sama homma ja se on unohtanut tää heti, mut niinku... Mä oon tosi pahoillani, että mä yleisesti vaikka... Me kaksi saatiin tästä nyt vaan maistattaa, niin mä oon pahoillani niinku jo. Tää räjähtää koko laitos.